Terve. Oro. Me oltais lähdössä hyppäämään. Kuulemma. Mikä se on fiilis? No ei ihan hyvät on. Jännittääkö? Kyllä vähän jännittää, saatana. Joo. Ei mitään, eiköhän se siitä. Kyllä se siitä alas tullaan ainakin. Ehdottomasti. Ei mitään, pistetään kamppeita päälle ja lähdetään sinne kohti liki 4 kilometriä, niin sieltä saadaan sitten jännitys laukeamaan. Kyllä. Yes. Yes. Onni! Ai vittu, komiaa saatan!